No, hyvää huomenta munkin puolesta. Ja sen verran pitää palata, että oli niin koskettava tuo alkuraama, että palata omaan 35 vuoden takaisin 14-vuotiaan arkeen. Ja tosiaan se asia, mistä minä en silloin puhunut, oli äidin syöpä ja sitten äidin kuolema. Ja tämä oli kyllä tosi koskettava. Ja mietin siinä tuossa hiljaa penkissä, että mikä se juttu sitten itsellä oli, joka sai mut puhumaan, niin mulla oli sitten se onni, että oli hyvä isä ja oli kaksi hyvää tätiä, jotka pakottivat puhumaan. Ja vaikka se silloin tuntui tosi kun kiusalliselta ja nololta, että pitää puhua nyt, että miltä tuntuu. Ja sitten apua alkoi itkettääkin. Ja sitten jälkeenpäin ajattelin, että se oli se juttu, millä ja sit itse siitä selvisi. Eli pakotetaan lapsia ja nuoria puhumaan. Tarkoittaa tietysti, että se tehdään niin kuin kauniisti ja lempeästi. No, mutta jos kokoan itseni puppe tässä alkuun vielä, niin meillä on teemana esimerkkejä lasten ja nuorten palvelukokonaisuuksista eri maissa. Ja mä tuun tosiaan Tampereen yliopistosta ja sieltä yhteiskuntatieteiden tiedekunnasta terveystieteiden yksiköstä. Tämä kuuluu tämmöiseen isompaan valtioneuvoston selvitys- ja tutkimustoimintaan. Ja me ollaan tämmöisen ison ryhmän kanssa tämmöisen otsikon alla tehty nyt yli vuoden aikaa töitä. Eli lasten ja nuorten terveyttä ja hyvinvointia edistävät palvelut sosiaaliterveys- ja opetustoimen yhteistyönä eri maissa. Ja tässä ohjausryhmässä puheenjohtajana on Marjaana Pelkonen STM:stä ja sitten asiantuntijoita STM:stä ja OKM:stä. Projektiryhmässä puheenjohtajana on Nina Halme THL:stä ja siellä on sitten iso joukko THL:n asiantuntijoita myös mukana. Mä olen itse ollut tässä vastuullisena tutkijana mukana ja semmoisen reilun puolen vuoden työpanoksella. Tämän selvitystyön tavoitteena on tuottaa tietoa, että miten eri maissa lasten ja nuorten terveyttä ja hyvinvointia edistävät palvelut järjestetään eri hallintokuntien kanssa yhteistyönä. Ja meillä on tässä kolme tämmöistä juonnetta. Ensimmäinen on kuuluuko nyt paremmin? Eli ensimmäinen juonne on, että ollaan katsottu lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja palvelujen tilannetta tämmöisten indikaattorien seurantatiedon kuvaamana. Sitten me ollaan kuvattu palveluja koskevia säädöksiä ja politiikkaohjelmia eri maissa ja sitten palvelujen järjestämistä ja palvelukokonaisuuksia. Ja nyt sitten tässä aamun hetkessä niin puhutaan näistä palvelukokonaisuuksista. Kaikkia maita on ollut paljon, ne näkyy tässä. Ja otan tässä aamun hetkessä niin Englannista, Alankomaista ja Australiasta esimerkit. Pääosin on tehty kirjallisuushakua ja analyysiä ja tämä loppuraportti tulee tässä joulukuussa ulos. Eli lähdetään Englantiin ja lastenkeskuksiin ja siellä nämä lastenkeskukset on lakisääteisiä ja ne määritellään yhdeksi tai useammaksi paikaksi, joita hallinnoi paikallisviranomainen joko yksin tai sitten joku muu taho paikallisviranomaisen puolesta tai yhdessä sen kanssa. Eli myös yksityinen tai kolmas sektori voi olla tämä hallinnoija. No, ideana tässä on se, että varmistetaan, että nämä varhaislapsuuden palvelut saadaan integroidusti ja sitä kautta, että saadaan palveluista mahdollisimman suuri hyöty ja helpotetaan palveluihin pääsyä. Näiden keskusten tavoitteena on parantaa pienten lasten ja heidän perheiden hyvinvointia ja vähentää eriarvoisuutta. Ja tässä on isot tavoitteet niin kuin perhekeskuksissa täälläkin, että sekä lasten kehityksessä, kouluvalmiuksissa, vanhemmuudessa ja lasten ja perheen terveydessä ja elämän mahdollisuuksissa. Ja nämä koko ajan tarjoaa julkista, yksityistä ja vapaaehtoistahojen palveluja. Ja laissa myöskin määritellään sitten palvelut, jotka tulee olla, jotta keskus voi käyttää tätä nimeä Sure Start Children Center. Eli siellä täytyy olla varhaiskasvatuksen palveluja, lasten ja vanhempien sosiaalipalveluja, terveyspalveluja, työllisyyspalveluja, sitten tiedotus- ja neuvontapalveluja vanhemmille. Vuonna 2015 Englannissa toimi yhteensä yli 2200
lasten keskusta. Ja suuri osa oli tämmöisiä yksittäisiä keskuksia, mutta sitten oli myös tämmöisiä klusterimalleja. Jos tämän nyt sitten miettii niin kuin Suomen suhteessa Suomen olosuhteisiin, niin se tarkoittaisi, että Suomessa olisi noin 220 lasten keskusta niin kuin asukasmäärän nähden. Siellä opetusministeriö ylläpitää tämmöistä tietokantaa, johon kaikki keskukset ja paikallisviranomaiset on velvoitettuja päivittämään nämä keskuksen palvelutarjontansa. Sen lisäksi hallituksen kotisivuilla on tämmöinen palvelu, jonka kautta perheet voi etsiä sen lähimmän lasten keskuksen. No, täällä on Englannissa tutkittu aika hyvin vaikuttavuutta ja näitä hyötyjä ja haittoja, mitä nämä lasten keskukset on tuottaa. Ja tässä on niin oikeastaan kolme juonnetta. Että siellä on lastenkeskusten itsearviointi, joka on tämmöinen valtakunnallinen viitekehys, jonka kautta nämä keskukset itse arvioi itseään. Sitten on tämä Ofsted, ihan virasto tai laitos, joka säännöllisesti niin kuin arvioi ja tarkastaa näitä lastenkeskuksia. Ja sitten on tehty tämmöinen hyvin laaja arviointitutkimus vähävaraisilla alueilla lastenkeskuksen vaikutuksista, ja näistä kahdesta viimeisestä puhun tässä pikkasen lisää. Tosiaan tämmöinen Ofsted on itsenäinen ja puolueeton ei-ministeriöalainen laitos, todella suuri, paljon työntekijöitä, ja se raportoi suoraan parlamentille. Ja sen tehtävänä tarkastaa ja säädellä lasten palveluita. Ja tämä tarkastus kohdistuu palvelujen saatavuuteen, laatuun ja johtamiseen ja hallinnon tehokkuuteen. Ja tässä tarkastuksessa otetaan huomioon sekä niin kuin nämä itsearviot, että sitten erilaisia aineistoja, mitä sieltä keskuksista ja paikallisviranomaistaholla kerätään. Lisäksi haastatellaan keskuksen johtajia ja vanhempia. Ja tämä on tämmöinen perinteinen niin kuin ihan 2-5 päivää kestävä sessio, ja siihen osallistuu vähintään 2 tarkastajaa. No, tuloksia vuodelta 2015 siellä, oikeastaan tässä ei ole muuta kiinnostavaa tässä kuvassa kuin se, että tällä tavalla voidaan tosiaan Englannissa niin kuin määritellä eri alueilla, että minkälaisia laatupisteitä nämä eri keskukset saa, ja sitten pystyy myöskin näkemään, että mitkä on niin kuin vaatii parannuksia tai on riittämättömiä, on tullut arvioinnissa esille. Ehkä vaan kysymyksenä näin, että halutaanko me, että Suomessa meidän niin kuin integroidut palvelut jollain tavalla on niin kuin tällä tavalla tarkastettavissa, mitattavissa ja sitten myöskin julkisesti niin ihmisten nähtävissä, että minkälaisia tuloksia tulee. No, sitten tämä laaja arviointitutkimus oli opetusministeriön tilaama, ja siinä oli 3 suurta toteuttajaa, yhtenä Oxfordin yliopisto. Siinä sitten pyrittiin niin kuin syvemmin kaivautumaan tämän Ofstedin arvioiden niin kuin lisäksi, niin että saadaan lisää ymmärrystä sitten, että mitä vaikutuksia ja on lapsia perheisiin ja sitten myöskin kustannuksista ja jotakin kustannusvaikuttavuudestakin. Tämä oli tosiaan valtava tutkimushanke, ja tässä on varmaan siis parikymmentä isoa raporttia tehty, ja tässä kerron nyt sitten ihan lyhyesti näistä. Eli siellä oli aineistona johtajien ja perheiden, ja toisaalta katsottiin ihan palvelujen tuottamista ja tavoittavuutta, ja sitten näitä vaikutuksia lapsiin, perheisiin ja jotakin kustannuksista. Ja lastenkeskuksen johtajille tehtiin tämmöinen 2011-2013 tämmöinen seurantatutkimus, johon osallistui noin 500 lastenkeskusten johtajaa. Ja siinä saatiin selville, että nämä paikallisviranomaisten ylläpitämien keskusten suhteellinen osuus lisääntyi. Sitten toisaalta yli puolessa keskuksissa tapahtui tilamuutoksia. Sitten keskusten tämä klusteroituminen yleistyi, että jopa 3/3 keskuksia, niin niitä sulautettiin tai yhdistettiin. No sitten lastenkeskusten tai niiden läheisyydestä oli paljon palveluja, koulu, päivähoito, leikkipuisto, terveyskeskus. Ja sitten oli pitkään toimineita keskuksia puolet, ja sitten yli 1/4 oli uusia. Sitten pitkittäistutkimuksessa
tutkimus perheille vähävaraisilla alueilla, niin tämä kohdistui perheisiin, jotka oli rekisteröitynyt keskuksen käyttäjiksi silloin, kun lapsi oli noin 1-vuotias. Sitten kävi siellä edelleen, kun lapsi oli noin 3-vuotias. Ja aineistoa kerättiin paljon, muun muassa palvelujen käytöstä, vanhempien terveydestä, perheen toiminnasta, lapsen terveydestä, aika vähän kylläkin siitä. Ja sitten lapsen kognitiivisesta ja sosioemotanaisesta kehityksestä ja sitten ihan demografisista tekijöistä. Tässä oli lähtötilanteessa 5700 ja sitten seurannassa 2600 vanhempaa. Näihin hän yleensä vastaa äidit, eli tässäkin taisi olla 95% äitejä, jotka vastasivat näihin tai osallistui näihin tutkimuksiin. No, tulosten mukaan käytetyimpiä palveluja oli tämmöiset leiki- ja opitoiminta, sitten kätilön hoitajan vastaanotot ja vajapuolesta perheessä oli käynyt työntekijä kotona jossakin vaiheessa. Ja silloin kun lapsi oli 1-vuotias, niin 81% perheistä käytti näitä palveluja. Ja sitten kun oli 3-vuotias, niin sitten enää tämä 54%. Sitten merkittävä osa perheistä käytti myöskin niin kuin muita palveluja, joita järjesti joku muu taho kuin tämä tutkimuksessa ollut lastenkeskus. No, tässä seuranta-aikana niin nämä paremmin toimeentulevat perheet lopetti palvelujen käytön todennäköisimmin kuin huonommin toimeentulevat ja työttömät perheet. Ja sitten myöskin huonommin toimeentulevat perheet käytti todennäköisimmin myöskin näitä kohdennettuja palveluja. Sitten palvelujen tarjonnasta, niin 5 tämmöisiä useimmiten tarjottavia palveluja oli nämä leikki- ja opileikkitunnit, sitten näyttöön perustuvat vanhemmuuden tukiohjelmat, varhaiskasvatus, vapaaehtoisten koulutus ja tuki ja imetystuki. Ja tänne seuranta-aikana niin nämä kohdennetut palvelut lisääntyi ja sitten vapaamuotoisimmat väheni. Ja tämä aiheutti kyllä henkilökunnassa huolta siitä, että heidän pätevyydestään lisääntyi. Ja erityisesti sosiaalityön taitoja tuntui, että niistä oli niin kuin tarve. Sitten rahoitus väheni tällä seurantakaudella ja se oli johtanut palvelujen tarjonnan vähenemiseen ja aukioloaikojen supistamiseen ja palvelutilojen vähenemiseen, mutta sitten pienempi vaikutus näytti olevan palvelujen käyttöön, eli resurssit väheni, mutta työt sitten ei siinä samassa suhteessa. Näistä näyttöön perustuvista ohjelmista, niin siellä oli muutamia tämmöisiä vahvan näytön ohjelmia käytössä, ihmeelliset vuodet, tämä BBB ja Family Nurse Partnership, joka on tämmöinen ensimmäistä kertaa raskaaksi tulevien niin haavoittuvassa tilanteessa olevien äitien ja perheiden, niin ihan tämmöinen henkilökohtainen tuki- ja kotikäyntityö. No sitten heikomman näytön ohjelmat oli enemmän käytössä, esimerkiksi vauvahieronta ja sitten taas vahvan näytön ohjelmat tavoitti vähemmän perheitä kuin muut ohjelmat. Keskusten tavoitettavuudesta, niin ne keskukset tavoitti noin 55% alueen 0-4-vuotiaista, mutta mikä hienoa oli tässä oli se, että heikommassa asemassa olevat perheet tavoitettiin hyvin. Suuri osa keskuksen asiakkaista tuli 30% kaikkein vähävaraisimmilta alueilta. No sitten ulkomaista syntyperä olevien osuus asiakkaista suhteessa väestöpohjaa oli samanlainen kuin kantaväestön ja suuri osa käytti vähän palveluja ja 13% perheistä taas käytti paljon palveluja. No vaikutuksista perheisiin ja lapsiin, niin tässä tehtiin 2600 perheen vuosittaisia haastatteluja. Ja se, mikä tässä ehkä lyhyesti päätulosta oli se, että nämä käynnit oli yhteydessä myönteisiin vaikutuksiin perheissä. Niin perheet koki kotielämä vähemmän kaoottiseksi, vanhempien ja lasten suhde parani, äitien parempi mielenterveys ja sitten lasten vahvistuneet sosiaaliset taidot. Sitten myöskin näiden terveyspalvelujen, ohjattujen leikkipalvelujen, vanhempien tukipalveluja ja erityisten tukipalvelujen vanhemmille, niin näiden käyttö oli yhteydessä parempaan kodin oppimisympäristöön. Eli siihen, että vanhemmilla oli myönteinen aktiivinen suhtautuminen lapsen oppimiseen.
kustannuksista. Tähän tutkimukseen osallistuvaa 24 lastenkeskusta ja seuranta-aika oli lyhyt, eli tämä ei semmoinen niin kustannusvaikuttavuus tai vaikuttavuustutkimus ollut kuin mitä ehkä se otsikko antoi ymmärtää. Mutta tässä keskimääräiset kulut per viikko per keskus oli noin 11 000 € ja keskimääräiset kulut noin 34 € per palvelu. Siinä oli tietysti variaatiota paljonkin. No sitten osalla palveluista oli myönteisiä kustannusvaikutuksia, erityisesti ne vanhemmille suunnatut tukipalvelut oli sellaisia. No sitten hypätään Australiaan ja sieltä esimerkkinä tämmöinen Headspace Centers, jotka on 2006 alkaen ollut tämmöisiä matalan kynnyksen palveluja nuorille. Ja se tarjoaa integroituja palveluja mielenterveyden, fyysisen terveyden, päihteiden ja ammatinvalinnan kysymyksissä. Rahoitus tulee pääosin ministeriöistä ja nämä on ilmaisia tai edullisia palveluja ja joihinkin kyllä vaaditaan lääkärin lähete. Vuonna 2015 niitä Headspace antoi 1,5 miljoonaa palvelua noin 255 000 nuorelle. Taas kun miettii niin kuin Suomen olosuhteista, niin tämä olisi noin 51 000 nuorta Suomessa, että melko merkittävä palveluntarjoaja. Sitten tässä tutkittiin näitä nuoria, jotka oli yhden vuoden aikana ensimmäistä kertaa hakeutunut palveluihin ja katsottiin, että minkälaisia syitä heillä on ollut muun muassa sitä. Ja päätuloksina oli, että suurimmalla osalla oli mielenterveyden ongelmia, mutta sen lisäksi myöskin tämmöistä ihmissuhdeongelmaa ja kiusaamiskysymyksiä. Ja suurella osalla myöskin muihin palveluihin hakeutuvista niin oli myös mielenterveyden pulmia. Ja se mikä hienoa oli tässä, että 80% niin ensimmäiseen vastaanotolle aika oli korkeintaan 2 viikkoa, että se oli tämmöinen nopeasti saatava palvelu. No, palvelun antaja oli yleisimmin mielenterveysalan ammattilainen. Sitten toisaalta fyysisen ja seksuaaliterveyden palvelut antoi useimmiten lääkäri tai hoitaja. Päihdetyöntekijä tarjosi noin 1/3 päihdepalveluista ja siihen osallistui myös mielenterveyden ammattilainen. No, sitten ammattivalinnan ja ammatillinen tuki tarjottiin pääosin ammattivalinnan työntekijöiltä, mutta sitten myöskin siellä vastaanotossa toimivat tai nuorisotyöntekijät oli näitä ammatin valinnan tukijoita. No sitten muutamia nostoja vielä 2014-2015 väliltä, niin 60% asiakkaista koki saavansa merkittävän avun, kun katsottiin niin kuin itsearvioiden ahdistuneisuuden ja psykososiaalisen toimintakyvyn kannalta. Sitten Headspace oli mukana musiikkifestivaaleilla ja järjesti yli 2000 yläkoululle tämmöisiä itsemurhaehkäisyjä ja toipumisohjelmia. Ja sitten myöskin järjestettiin tämmöinen, tai kehitettiin oma ohjelma alkuperäisväestön nuorille, ja tätä kautta saatiin 1/3 kasvu kävijän määrässä heille. No sitten Alankomaat vielä nopeasti viimeisenä. Ja siellä on lapsi- ja perhekeskuksia, ja vuoteen 2011 mennessä sinne on jokaiseen kuntaan ollut pakko perustaa vähintään yksi tämmöinen keskus, joka ei ole pelkästään niin kuin pienille lapsille, vaan se on ihan myöskin nuorille tarkoitettu palvelutaho. Ja siinä on tämmöinen kansallinen viitekehys, joka määrittää nämä palvelut, jotka tulee sisältyä, jotta voidaan käyttää tätä nimeä. Ja tässä ne mainitaan, niin niitä nyt lue, kun katsot, kello vähän alkaa käydä. Mutta ehkä tästä näkyy paremmin Amsterdamin malli, joka on tehty tämmöisen talomuotoon. Eli tässä näkee, että hyvin paljon on palveluja ja yhteistyökumppaneita. Ja siellä nyt sitten Amsterdamissa se näyttää tältä, että voi näyttää vähän erilaiselta jossakin muussa kaupungissa. Mutta tästä oli tehty nimenomaan Amsterdamin toiminnasta, koska se on siis jo 20 vuotta sitten aloittanut toimintansa tämä keskus, niin siitä tehty tämmöinen case-tyyppinen analyysi. Ja tästä aika mielenkiintoisia tuloksia tuli, että kun ajattelee, että jos on 20 vuotta tehty jo
intensiivisesti tämmöistä integroitua työtä, että mitä sieltä tällä hetkellä sitten löytyy, niin tässä on tuota tuloksia ja nostan sieltä niin kuin kaksi asiaa, eli että hyödyt näyttää siltä, mihin on niin kuin pyrittykin, että palvelut on paremmin saatavilla ja saavutettavilla ja hoidon jatkuvuus on parantunut ja tehokkaampi yhteistyö ja myöskin kommunikaatio on lisääntynyt. Mutta sitten haasteena on paljon, mutta minkä mun mielestä täältä nousi oli tämä, että perhekeskus koetaan edelleenkin ammattilaislähtöiseksi asiakaslähtöisyyden sijaan, mikä kuulosti niin kuin 20 vuoden jälkeen vielä jotenkin huolestuttavalta. Josta päästään päätelmiin ja otan ensimmäisenä itse asiassa tämän asiakaskeskeisyyden, eli näyttää siltä, että palvelujen integrointi ei takaa asiakaskeskeisyyttä, vaan se tapahtuu jossain muussa kuin rakenteissa. No sitten ylipäänsä integroidun palveluun näyttää olevan hyvät mahdollisuudet tavoittaa erityistä tukea tarvitsevat perheet. Toisaalta sitten, kun tulee erityistä tukea tarvitsevat perheet, niin silloin vaaditaan myöskin hyvin vahvaa kompetenssia ja intensiivistä moniammatillista työtä, joka sitten vaikuttaa niin kuin siihen osaamistarpeisiin myöskin siellä ammattilaisilla. No sitten näyttöön perustuvilla vanhemmuuden tukiohjelmilla on myönteisiä vaikutuksia perheisiin. Ja sitten vaikuttaminen kodin oppimisympäristöön on tärkeää. Ja ajattelen itse Suomessa, kun me näissä WHO-koululaistutkimuksissa ollaan niin kuin aika surkeita tässä koulusta pitämisestä, että noin 10% suomalaisista nuorista tykkää koulusta, niin ehkä tämmöinen asia, johon pystyisi vaikuttaa Suomessa enemmän, niin myöskin nämä koulusta pitämisen luvut vois lähteä nousuun. No sitten ongelmien räätälöinti eri ryhmille varmasti kannattaa, että sama paketti ei varmaan ole mieluinen kaikille. Ja sitten tasapainottelu universaalien ja kohdennettujen palvelujen välillä, niin tämä on varmaan yksi keskeinen haaste. Kiitoksia. No niin, kiitoksia. Kuuluuko tästä? No niin, kiitoksia Katja. Olipa todella mielenkiintoinen katsaus. Nyt olisi aikaa ihan kysymykselle tai kahdelle. Löytyykö pohdittavaa näin, kysyttävää näin aamupäivän alkajaisiksi? Maria-Kaisa, ole hyvä. Avata, jos muutkin miettii. Mietin sitä samaa mieltä kuin Pälvi, että tämä oli tosi hyödyllinen ja odotellaan mielenkiinnolla sitä koko tutkimusta. Mutta minkälainen, jos mennään sitten tavallaan niin kuin astetta ylöspäin, että nyt näissä maissa on saatu tämmöiset lasten tavallaan palveluita kokoavat keskukset perustettua, niin mikä siellä, minkälainen niin kuin, tavallaan, onko siellä joku kansallinen, minkälainen päätös siitä on tehty, että mikä on tavallaan se, mikä tuntuma sinulla on siihen johtamiseen, että onko se niin kuin tämmöinen ikään kuin valtioneuvostotason linjaus, että näin tehdään, miten siellä on saatu nämä ministeriöt ja muut tahot, ja siellä oli paljon myöskin tätä työllisyyden puolta, mikä meillä on ollut niin kuin vähemmän, ainakin vielä tarkastelussa, niin et mikä tavallaan on se semmoinen kansallinen yhteen liimaava elementti, jolla sitä johdetaan? Joo. No siis nämähän on tosiaan niin kuin Englannissa lakisääteisiä, eli siellä on ihan laki, joka määrää ja siitä tietysti se ohjaus alkaa. Ja sitten tähän linkittyy vahvasti, mikä siinä raportissa meille tulee, niin tämä Every Child Matters-ohjelma, joka on sieltä 2000-luvun alusta jo lähtenyt niin kuin näihin integroitujen palvelujen määrittämiseen, ja sitä kautta se tulee kyllä hyvin vahvasti sieltä niin kuin kansallisesti ja eri ministeriöiden yhteistyönä toteuttavasta. Ennenhän tämä opetusministeriö oli nimeltään enemmän, en muista tarkkaan, mutta se oli joku tämmöinen lasten- ja perheministeri, mutta sitten se palautui opetusministeriksi, mutta se on hyvin niin kuin monitahoinen ministeriö. No niin, kiitoksia. Ole hyvä siellä. Toinen kysymys vielä ennätetään. Kiitos.
kiitos. Miten liittyen nyt Suomen soteen, niin toi Amsterdamin malli, niin miten käytännössä toimi sitten tämä koulun ja tämän keskuksen yhteistyö? Nyt täytyy sanoa, että täytyy varmaan vielä tarkastella tarkemmin tätä, koska niin tuossa tutkimuksessa, mitä tässä käsittelin, niin siinä ei sitä niin kuin purettu tarkemmin. Et siellähän niin kuin se velvoite on se, että keskusten tulee pitää yhteyksiä näihin koulun. Ja siellä on nimenomaan tämmöisiä niin kuin tiimejä, jotka on niin kuin nuoria ja lapsia varten. Mutta se, että miten se käytännössä, niin täytyy vielä jättää se sinne raporttiin odottaa. Kiitoksia. Nyt me sitten kaikki odotetaan sitä raporttia ja käydään sitä sitten läpi, kun se ilmestyy. Mutta semmoisia meille tähän LAPE-työhön hyvään kohtaan tulevia asioita on juuri tämä, mitä Maria-Kaisa kysyi ja mitä LAPEssa nyt on lähdetty kovasti miettimään, että miten varmistetaan se, että tämä työ jotenkin stabiloituu ja jatkuu vuosiksi ja vuosiksi eteenpäin. Ja sitten mun mielestä toi pähkinä myöskin on meille nyt aika hyvä ja ajankohtainen, että miten se integraatio ja asiakaslähtöisyys, että meillä olisi nyt 1000 taalan paikka keksiä se keino, millä tavalla se nyt yhdistetään niin, että me voidaan oikein hyvin toteuttaa ne molemmat. Että tämä tuli ihan hyvänä herätteenä siihenkin työhön, että nyt kaikki sitten pohtimaan sitä kysymystä.